Oikein mukavaa keskiviikkoiltapäivää itse kullekin. Katsokaapas tätä. Täällä on meneillään ilmeisestikin jonkunlaiset pelastusharjoitukset. Pelastusharjoitukset on meneillään. Kysyin luvan, saako kuvata. Tuossa on siis tulin tänne tekemään ihan muuta videoa kuin tätä. Mutta tässäpä nyt samalla sitten ajattelin tämänkin kuvata. Tosissaan lupaa on kysytty. Etten tee mitään väärää. Siellä saattaa aika vilposta olla. Tuolla on sitten lisää porukkaa. Jaha, no siellä joku mies tuossa mun vieressä, melkein vieressä radiopuhelimen välityksellä jonkinlaisia komentoja, käskyjä ilmeisestikin antaa, ja mulla jäätyy kädet. Jatketaanpas tuossa kotvasen kuluttua uudelleen, kun alkaa jotain tapahtumaan. Sieltä lähti nyt toinen henkilö järveen. Vähän meinaa tuommoista jäähyhmää olla. Jaha, nyt tänne tulikin isompi auto. Pelastusopisto. Ja lisää kalustoa. Minä taidan kohta tehdä katoamistempun. Alkaa olla populaa olemaan liian paljon. Tää on joku pelastusharjoitus ilmeisestikin. Toi on pelastusopisto, pelastussukellusauto. En nyt kehtä ruvettuun tuonne kuvailemaan tuota autoa. Joo, jatketaan vasta taas kotvasen kuluttua. Oh,
minäpäs ajattelin poistua tänne takaa vasemmalle ja antaa näille henkilöille harjoittelurauhan. Kyllä kai tää jonkunlainen pelastusharjoitus nyt sitten on. Kalustoa on tuossa minun vasemmalla puolella ihan jonkun verran. Ja tällä lailla. Tulin tosissaan tekemään ihan muuta videoa kuin tämmöistä, mutta teenpä sitten tuossa joku toinen päivä sen videon, mitä minä tulin tänne tekemään. Vähän semmoista story time -tyylistä meininkiä. Mutta toivottavasti tämmöinenkin pätkä kelpaa teille. Joo, nyt minä lähden tästä jatkamaan matkan tekoa ja jätän nämä henkilöt tänne harjoittelemaan. Näihin kuviin ja tunnelmiin oikein mukavaa keskiviikon jatkoa kaikille. Moi moi! Täällä on tätä kalustoa nimittäin ihan jonkun verran. Pelastusopisto, sammutusauto on siinä.